Seppo Papunen, olet entinen perussuomalainen. Miksi vaihdoit puoluetta? Kukaan ei ole sanonut. Siellä teidän sivullanne, puolueen sivulla nämä kaikki Aha, on. no sit se on just niin. Mutta mitä tekemistä näillä on eurovaalien kanssa? Erotaan EUsta. Kuinka vakavasti pyrit mepiksi? En mä kaikki tosi sitä Seppo Papunen, kuinka vakavasti? huonon kohtelun vuoksi. Mä en ihan tarkkaan näitä lakipykäliä tunne, mutta en mä niiden nimiä tiedä, niitä on paljon. Erotaan EUsta. No entä mihin ryhmään haluaisit kuulua parlamentissa, europarlamentissa? Meidän pitäisi päästä äkkiä ero EUsta. Mutta jos olisit meppinä siellä, niin mitä tekisit? Ei harmainta aavistustakaan. Kuinka realistista on lähteä mepiksi ja puhua vain suomea? Totta ihmeessä. Täällä on enemmän kotimaan politiikkaa täällä vaalisivuilla teillä. Lähinnä, koska Englanti, Ranska ja Saksa sorkkii sitäkin. Miten meppinä hankkisit kannatusta ajatuksillasi europarlamentissa? Ei harmainta aavistustakaan. Riippuu mitä sillä tarkoitetaan. Erotaan EUsta.